Ho ho ho, se on pääsukarhu, ja tämä on The Hunter joulukalenteri. Seuraavaksi 17. luukku. Avataan se. No. Tässä on oikein ollut Piebald, Eurasian lynx. Vihdoinkin taisin katsoa tuota Tracker Animal tätä Fur Type tietokohtaa. Mä voisin tuon Piebaldin etsiä. Siellä se on. Löytyy aika nopeasti. Ilveksellä, Piebald, Alpino ja Melanistinen on kaikki verirareja. Ja tässä on mun ensimmäinen verirare. Vaikka tää nyt ei näytä kummoselta, kun Ilveksellä on muutakin täpliä. Tää näyttää normaalille Ilvekselle. Tää on tosi harvinainen. Varmaan mun harvinainen siellä. Hitto, kun mä oon se huonosti. Olis voinut ottaa koodi. Mä täytän tän kyllä.